Devogan Talk and Pick uudistaa sisälogistiikkaa. Ratkaisun nopeasti opittava hybridikäyttö poistaa turhat liikkeet varaston työtehtävistä. Työn ohjeet tulevat puheena suoraan tekijän korvaan. Näin molemmat kädet ovat vapaina koko ajan. Ratkaisu toimii kaikkien keräilimallien kanssa, rullakoista ja pumpukärryistä aina trukkeihin asti. Päätteen voi valita varaston prosessien ja tarpeiden mukaan. Talk and Pick tuo ratkaisun koko materiaalivirtaan, ei pelkkään keräilyyn. Samalla ratkaisulla hoidat esimerkiksi tavaran vastaanoton ja tarkan hyllytyksen sekä inventoinnin. Lisää hyötyjä saat varaston prosessien johtamisesta ja optimoinnista. Ja kun varaston tilanne elää, voit ohjata tekijät lennosta sinne, missä apua tarvitaan. Näin nostat varaston tehokkuuden ja laadun täysin uudelle tasolle.